69. Ja 0. Tässä ja Laurin aika 49,69. Sillä he menevät sitten toiselle sijalle. Som sagt, det blir på hälften där Benjamin är förarna. Tack för att ni kom. Välkommen återigen i augusti, det här i maj. Då någon helgtävling och trygg hemresa. Sitten talkoilijat, kukaan talkoilija ei häivy täältä. Kaikki jää auttamaan, että saadaan esteet pakattu ja tavaroita pakattu niin kuin pitää ja alue siivottu ja muuta. Mitä enemmän niin sen meitä on, niin sen nopeammin se menee.